Pieti, pari mestaruutta tuossa kahdelta edellisestä kaudelta. Miten on mestaruusjuhlista toivottu vai onko juhlittu kovasti? No aika vähin ja aika juhlia, että mä 18-vuotiaiden maajoukkueen kanssa just tulin PM-kisoista ja tässä pitäisi leireillä 1,5 kuukautta ja sitten me lähdetään heinäkuun lopulla kisoihin ja sitten vielä, kun ettei työt loppuisi kesken, niin lupauduin elokuussa Universiadin joukkueen avustajaksi, ja sittenhän siinä kausi jo alkaakin ja pitäisi vielä joukkuetta kasata ja suunnitella tulevaa, mutta toisaalta niin kuin tuossakin tuli, että kyllä parasta mahdollista koulutusta olla mukana kansainvälisessä toiminnassa ja kyllä tässä pitää koittaa ammattitaitoa pitää yllä ja kasvattaa. Mulla on varmaan tällainen klassinen tarina, että sanotaan, tai pelasin pitkään junioreissa ja vähän aikuisissakin, en pärjännyt siinä, ja lajin parissa halusin olla mukana ja ryhdyin valmentajaksi. Ja ainakin koripallossa on tällainen, että sanotaan, että sit kun ei pärjää valmentajana, niin ruvetaan tuomariksi, mutta toistaiseksi vielä on valmentajana mukana touhussa. Joukkueessa on paljon urheilijoita. Mikä on valmentajan rooli osana kokonaisuutta? No, mun mielestä niin valmentajan pitää lähteä purkamaan sitä kautta, että kyllä valmentajan tärkein tehtävä on ottaa pelaajia. Ja tietysti sitten riippuu, että minkä tason toiminta on ja minkälainen se kilpailu on, mihin osallistutaan. Mutta esimerkiksi mun oman roolin mä näen niin, että mun ensimmäinen tehtävä on tietysti rakentaa sellainen joukkuekonsepti, mikä sopii joukkueelle, mikä tukee pelaajien osaamista. Sitten sen jälkeen auttaa pelaajia ymmärtämään se konsepti ja toisaalta sitten siihen kuuluu kaikki harjoituttaminen, henkilökohtaiset palaverit, matsipalaverit ja niin poispäin. Mutta että valmentajan tehtävä on saada pelaaja tuntemaan olonsa hyväksi turvallisesti. Hän tietää, mitä häneltä odotetaan ja toisaalta niin, että pelaaja myös luottaa siihen, että hän pystyy sen tekemään ja pystyy ehkä venymään parhaimpaansa. Että siitä on tietysti hyviä esimerkkejä tässä nyt keväällä. Sitten varmasti toinen tärkeä tehtävä on se, että valmentajan tulee huolehtia pelaajan urakehityksestä, että siihen kuuluu tietysti henkilökohtaisten ominaisuuksien kehittäminen, mutta myös sitten tulee miettiä, että minkälaisia mahdollisuuksia kullakin pelaajalla on. Että esimerkiksi meillä Pyrinnössä niin on pari poikaa, joilla on ihan konkreettiset mahdollisuudet Euroopan kentillä ja mahdollisesti nyt jo meiltä siirtyy pelaajia pois, niin siinä vaiheessa on hyvin tärkeää auttaa valintojen tekemisessä ja toisaalta olla pelaajien puolella, että seuroilla on vähän se ongelma, että seurat kokevat ainakin meidän lajissa, että he omistaa pelaajat, kun se pitäisi olla päinvastoin, että kyllä seurojen tehtävä on tukea pelaajia urallaan ja auttaa siihen, että pelaajat auttaisi sitten myöhemmin maajoukkuetta ja Suomea mahdollisimman hyvään menestykseen. Ja ehkä kolmas aika olennainen tehtävä, mistä ihan hirveästi puhutaan, on se, että kyllä valmentajan tehtävä on myös tuoda ulospäin esille, että mihin joukkue pyrkii, mikä on joukkueen identiteetti, jotta on se sitten, jos on maajoukkuetasolla, niin kansallinen media tai sitten seuratasolla paikallinen media tietää, mihin joukkue pyrkii ja toisaalta on koko ajan tukemassa joukkuetta ja ihan yhtä lailla kannattajat tietävät, että mitä joukkue haluaa, varsinkin silloin kun menee huonosti, että minkä takia menee huonosti ja se on kuitenkin aika olennaista, että missä sävyssä siitä joukkueesta kirjoitetaan. Se tuo yleisöä, se tuo sponsorituloja ja yhtä lailla se myös sitten vahvistaa niiden pelaajien uskoa siihen pelilliseen identiteettiin, mihin se joukkue pyrkii. Pieti, sä edustat ehkä tässäkin pöydässä semmoista nuoremman sukupolven menestysvalmentajien joukkoa, toivottavasti jatkuvasti kasvavaa ja lisääntyvää, niin mitä sä toivoisit niin kun suomalaisen valmennuksen tulevaisuudelta? Minkälaisia näkyjä haluaisit siellä nähdä, että suomalainen urheilu voisi paremmin? No varmasti olennainen asia on tuossa, mitä mainittiinkin jo, että pitää saada ammattimaisia ja mielellä ammattilaisia tekijöitä mahdollisimman monelle eri tasolle, että lähtien jo siitä, tai minusta meillä on nyt koripallon puolella esimerkiksi hyvä esimerkki siitä, että meillä on nyt tällainen aika ammattimaisesti rakennettu maajoukkuejärjestelmä, joka alkaa tuolta 14-vuotiaista ja siellä on joka tasolla on periaatteessa tiedossa, mitä vaaditaan, mitä halutaan tehdä ja toisaalta siellä on hyvin tällainen niin kuin ammattimaisesti johdettu järjestelmä ja sitä samaa pitäisi pystyä
viemään seuroihin ja varmasti niin kuin seuroissa olisi olennaista, että siellä ymmärretään, mikä on valmennuksen merkitys. Ja sitä kautta niin saadaan ammattivalmentajia ja toisaalta sitten taas saadaan kilpailua myös hyvistä valmennuspaikoista, että nythän se on vähän niin kuin tässä mainittiin, että mietitään, että kuka valmentaa, mitä voidaan vaatia valmentajilta, kun tehdään työn ohella valmennusta, että varmasti just näitä asioita, mitä tässä alustuksessakin mainittiin. Ja tietysti sitten olennaista on myös se, että valmentajat itse arvostaa itseään ja että se koetaan arvostettuna ammattina. Että tietysti on hyvä, että valmennukseen tulee suoraan koulutuksen tai valmentajakoulutuksen piiristä valmentajia, mutta mä näkisin myös, että se on arvokas voimavara, että valmennukseen tulee muiden esimerkiksi korkeakoulututkinnon suorittaneita valmentajia, jotka valitseekin sen työuran sijasta valmennuksen, koska kyllä kaikessa korkeakouluvalmennuksessa tulee tietynlaista johtajuuskoulutusta ja että silloin meillä tulisi mahdollisimman laaja-alainen tausta valmentajille, että nyt perinteisesti hän on ollut entisiä huippu-urheilijoita, niin kuin tässäkin salissa on hyviä esimerkkejä siitä, jotka on tehnyt hyvää valmennusuraa, mutta että tulisi mahdollisimman monennäköiseltä eri taustalta niin ammattivalmentajia. Mä näkisin, että se on ainakin yksi osa, mikä toisi erinäköistä osaamista. Ja sitten ehkä vielä yksi olennainen asia on se, että lajien välinen tiedonvaihto pitäisi olla parempaa. Että esimerkiksi meillä on huippuosaamista jääkiekossa, jalkapallossa ja yhtä lailla meillä on aika menestyneitä valmentajia koripallossa muun muassa. Ja näiden lajien kesken pitäisi esimerkiksi pystyä järjestämään parempaa keskustelua siitä, että mihin ollaan menossa, mitä on huippu-urheilu eri lajissa ja mitä sieltä voidaan oppia, koska tuossa tiedän varmasti, että pystyisimme oppimaan paljon toisilta. Miten sun henkilökohtaiset tulevaisuuden näkymät? Mitä siellä näkyy 5-10 vuoden päässä? No ihan henkilökohtaisesti niin mä en ole koskaan halunnut suunnitella elämää uraani hirveän pitkälle, että menen vuosi kerrallaan ja pyrin siihen, että teen asiat niin hyvin kuin mahdollista aina sillä hetkellä. Ja yleensä sitten, jos onnistuu asioissa, niin se avaa kyllä uusia väyliä. Ja sen takia mä näen ehkä tarpeettomana sen tulevaisuuden suunnittelua, että poimii sieltä sen väylän, mikä avautuu. Ja jos ei avaudu hyvää väylää, niin vaihtaa vaikka sitten alaa. Mutta tässä just tullaan siihen, että kuinka tärkeää on se, että valmennuksesta tulee arvostettu ammatti, jotta valmentajat, jotka menestyy, niin seuraa sitä oman lajin valmennuspolkua ja sitten toivottavasti myöhemmässä vaiheessa niin pystyisi jakamaan sitä tietoa eteenpäin. Että ainakin se mulla on tällaisen lyhyen tähtäimen tavoite, että mä pyrin seurassa kasvattamaan valmentajia ja toivottavasti sitten tuossa mun valmennustiimissä esimerkiksi on kasvamassa meidän tuleva edustusjoukkueen päävalmentaja. Mutta jotenkin tuntuu, että meillä varsinkin seurapuolella on tämä kulttuuri sen verran nuorta, että me kuvitellaan, että kun valmentaja tulee sinne, niin se on napse, 2 viikkoa ja peli pitää alkaa luistaa. Että tässä on varmaan niin kuin, tässäkin salissa löytyy kokemuksia tästä puolesta, kuinka herkässä se pesti sitten voi loppujen lopuksi olla, ja se on aika kuluttavaa, jos on kuitenkin käytännössä niin yhdellä paikkakunnalla on 1 valmennuspesti, ja jos siitä tulee lähtö, niin sitten pitää hakea uutta paikkakuntaa, ja se taas tarkoittaa sitä, että pitää muuttaa, perhe lähtee mukana, tai perhe jää sinne, missä on alun perin tehnyt sitä, että kyllä mä niin näkisin, että seurojen pitäisi ymmärtää, kuinka pitkäjänteinen työ on rakentaa vaikka joukkueurheilussa toimiva joukkuekonsepti, että se ei ole kauden, se ei ole 2 kauden juttu, vaan puhutaan 3-4 kaudesta, jolloin voidaan niin oikeasti mitata sitä työtä, että mitä valmentaja tekee, ei pelkästään sitä, että kuinka hyviä pelaajia hänellä alun perin siinä projektissa on ollut.